Joo, täällä on aika kesänsä. Tämähän on toukokuuhan on oikeastaan paras ulkoilukuukausi. Vuoden aurinkoisin, tyynin sekä kuivin kuukausi. Lämpimin ei ole, mutta muuten kyllä täyttää kaikki hyvän ulkoilun kriteerit oikein kirkkaasti. Pari tuntia tuossa 9-11 vähän möyhin soletin ja tota sellaista. Ihmetellyt vaan maailman menoa ja nyt lähtää Kuusaalle katsomaan muaria, miten se siellä jaksaa. Täällä on helvetin kuuma. Kasvit tykkää, mutta mie en tykkää kyllä ihan. Vesi on lämmin. Täytyy lähteä uimaan. Osaako se Harri Setä nyt sanoa siitä kaikki? Se on kuule näin, että Elimäki, Kouvola, Jaala, ei kun Valkeala. Mikä se toi yli sitten? Onko se Kuusaankoski? Ja toi on sitten se uusi Kouvola, toi hieno. Ei kun. Joo. Terveisiä. YouTubeen. No terve vaan, mamma. No terve, Eetu. Kerro nyt vähän faneille, että mitä sä nyt täällä oikein teet. Vielä en etsimä suut miestä. Tai nääkärit miestä oikein. Niin. Näinpä. Sepäs se. Voi herra Jumala, joka perässä nyt sen noissa moitinhoitajat kysyy. Mikä sitä te olette? Minä sanotaan, no 91 täältä. Ei kun täyttänyt mie sanoo. Ei se on väärä papinkirjoitus. Minä olin papinkirjoitus, joka on väärä, mutta ei se minulla ole väärä. Eikä todistuksen. Että täällä on ollut niin ihmeellistä. Siinä ennenkin minä puolikaan nousin ylös, kun minä aamuun. Niin keksin, että minä tulen tänne sitten vaan. Munimaa, mutta sitten minä huomasin, että tämä koko osasto on sieltä ylhäällä. Joo. Hei! Täällä on meidän mamma. Älä vaan, aja. Kivaa. Joku kysyi, että no, miten se jaksakin, että olen nyt puolta pitkään, kun tulee vähintään varmaan. Se olit jo sunnuntain niin suurten kuulla siellä puhelimassa. Mamman miljoonat fanit netissä. Niin, ai jaa. No. No. Omille kultarakkaille fanille niin kaikki terveiset oikein paksut ja rassulaset terveiset. Joo, laittakaa nyt mammalle tällaisia rohkaisevia kommentteja kuin pieniä rohkaisuryyppyjä aina sinne sellaisia retoriikan rohkaisuryyppyjä kommenttiosioon sille, että mamma saadaan takaisin tuonne kukkamaahan. Joo, kyllä. Ja näin ihmetellyt, kun ei sinä olisi pitänyt aamu laskea mennä kotiin ja mitään on. Minä lasken. Kotiin. Ei, ne päästää sitten aika. Nyt hoidetaan kunsuun. Arvot kohdalla. Kattelet, kuule Kuusaankosken kauniita maisemia, ne on ihan mukavat. Niin, koivut puhteet. Niin, saat katsoa koivuja, kuule koko päivän vahti. Niin, ruoka on hyvää ja halpaa. Saat kuule suurista pitää vähän lepoa, ei tarvi suuria kattella koko ajan. Niin se on. Tää on tämmönen mäntymaa. Suuri on varmasti itkenyt kaiket, et ole se nukkunut. Olen illalla kävin 9 ja aamulla puoli 8 heräsin. Tiedätkö, minä kävin illalla, mihin aikaan kävin ne muusta, mun puoli 3 minä heräsin. Tulin tänne. Päivällä. Ei kun yöllä. Aamulla. Minä katon kelloa. Herra Jumala, puoli 3. Niin, mutta silloinhan pitää vielä nukkua, jos on puoli 3. Mutta minä opin kaikki nyt sitä, että tuolta taivaalta kai mistä ne tulee. Ja kellosta ainakin tulee kaikenlaista. Pölypöly. No mitä siellä olette nyt sitten, kun on jaksanut, niin
Ei niitä tarvitse kyllä. Pitää arvot saada kohilleen, muuten ei saa lähteä. Suolat pitää saada kohilleen. Onks ne... Onko ne oikein kahvaa? No ihan tietä ne. No mikä kyllä se auttaa sit, kato kun ne pistää sen. Niin sit siellä voi paremmin ja jaksat kesähelteet ja muut. Niin, kesä tulos. Ne pitäis syö sipsiä ja suuri sana, että se on tykännyt oikein sipseistä. Niin pitäis etsiä parempi laatu. Joo, niin. Niin. Stockmannille lähtee. Ei, kun semmosia, tai sit saa noit juustanaksui, niin ne ei olis kovin ollenkaan. Niin, niin. Kaikki ne rahaa mulle ja sitten koska se on seuraava ruoka. No, en minä tiedä. Joskus vielä. Nyt on minulla aina sitten, kun tuossa on se Mä kävin honkakodissa silloin, kun Ilkka oli hengissä, siellä oli joku muori ja se siellä istui tälleen, kirkonkellot pauhaa. Sitä se hoki siellä. Joo, mä olin silleen, että no nyt on jäänyt kirkonkelloista joku kaivelemaan mielen sopukon, kun mikään muu ei ole mielessä. Pidän niitä viimeisiä paneeleja sinne. Nää tuli eri autolla. Sinne ulkoseen. Nää tuli. Nää. Toi. Toi. Niin, mehän tultiin. Osaat sekin ajaa. Osaahan se, mutta kun se saa. Niin, eli siihenhän se ajoi. Minä ajoin. Mies on saanut jo hetken ajaa. Just niin. Minä ajattelin, että kun katselin kuka tuossa naapuriin tuottiin niin hienoja autoja ja sitten ne peitti ne. Tännekö? Niin, tonne. Ja tota, miettii, että vitsi, mielä meidät tuonne. Onks mamma teillä kukki paljon? Kotona, ihan kotona. Mahtavan näköistä. Meillä on kotona taivaan kukat sekä ovat, mut varastettu ei oo vielä mitään. Joo, se on tää mammalla tää kusemisongelma. No ei se kuse ainakaan nurkkiin nyt. No ei. Minä sitten tiedän, että sanooko ne sitten, jos eivät sanoo, niin minä lähden panen muut. Ei, sieltä itse. Älä itse koske niihin. Ei auto mahu nyt niin paljon kulkkoa. Ei mahu auto nyt. Ei nyt. Huomiseen. Kyllä se joku päivä se Ossi hakee takas, minä sen sanon. Kyllä se hakee. Joo. Tänään vielä itse kuntoon. Viekö toinen haluaa, kun täällä on niin hyvä täysylös. No, mutta sehän on mukavaa, että on hyvää ruokaa. Vittu kuulee. Minä olen kertonut muuvasta tästä. Hyvä kokki meillä on osunut. Minä olen sanonut aina, että joka paikassa että on huono ruoka. No se on tietysti, kun ei ole ketään, kelle työntäisi niin kuin Janne mulle, kun syö nyt pois vaan äkkiä. Varmaan onko syö. Kyllä ainakin oli, kun näitä on synnyttänyt, niin hyvää oli. Niin Jorma. Niin Jorma. Tuolta varmentuu jo tossa. Niin monipuolista ruokaa. Ota ihtiä riimaa. Mut nää tuli siis Heinolasta, missä asuu nää kaksi. No tosiaan sitten työt tulitten teiltä. Sitten me ajettiin meiltä ja sieltä tuli teille ja sitten me otettiin tää kyltiin. Mie tuli tuolta jostain matkalta. Miten siellä? Ei se tullut, vaan hajettiin. Niin ne haji sen sieltä. Joo, hajettiin sen. Me ajattelin, että kyllä työ nyt pröystelit, että ne puhuu, että me ollaan miljonääriä kaikki. Kolme autoa, kun tultas. Kaksi autoa. Täältä riittää mettiin hulluja. Ei kun tässä sielullisesti hulluja, mutta
ja muuten. Eikö se ole mukavaa vaihtelua olla välillä niin kuin täälläkin, ettei aina ole kouluteja, vaan joskus vähän muuta? Sanois muuta. Mm, vaihtelu virkistä. Kyllä se virkistä. Aina on saanut ehtelu virkistä. Mm. Se on jalat heilu. Sä on kova heiluttaa jalkoa, sit on tullut nuori. Ja niin pikkuna. Kukaan kun ne sanoo mulle aina, että ota rolla, että oli miltä. Höpö, höpö. Sä mä sinne. Nee, pahin varoittaa itse. Hyvä kun nyt osaa nyt, että sit ne tuo ja sanoo, että voitais me. Ja sä teemme emme tiedä edes, mistä niin, nämä pulas meidän painaa. Vaikea. Kovaa menee toi rollaattori. Rajoittimet viety pois ja sinne se mamma menee. Se on se. Niin, ja onhan se hyvä. Että mun, te kuulutte kaikki minun perheeseen. Niin. Olette minun lapsiani ja vävyjäni ja mitä kaikkia te olettekaan. Kyllä. Toi on vähän isompi, ei se taida olla mun osasen vävy. Toikin. Ei se huonompaa. Minä olen taloudellinen. Kuule, minä lähden kyllä alasti. Mulla ei ole kuin vähän. Miksi ne ei ole antanut sulle kekkiä? No siksi. Se oli sitten jo tuolla puolella kukkiin haistelemassa. Kitkemässä. Sulla on liikkumiskielto. Ei, se on sitten kitkemässä siellä kuitenkin. Joo, niin se aina kun minä lähden täältä, niin sanoo, mikä se on menossa. No niin, se pitää vähän katsoakin perään. No näilleks mun tällii lähtö kotiin? Kyllä ne sitten sulle. Kyllä se sitten saat jotkut toiset vaatteet. Ossi tuo sulle sitten kun se tulee hakemaan, niin mä kommin. Mielestäni teidän mukana, että narrapu. Ei, me tultiin katsomaan sinun. Sulla ei ole arvot kohdallaan. Niin. Jumalat on vielä. Sinä olet vielä vähän aikaa täällä. Ihan kiltti. Nyt minä tulen. Eiköhän minä lähetä. Ette lähde. Ilkiä tietätte minut yksin, niin voi herra Jumala. Sä pääset sit parin päivän päästä kotiin. Kyllä sä sit kuule lutviutuu. Sä oot 91 vuotta elänyt, kyllä sä pari päivää jaksat tässä ollut. Niin, joo. Ei oo paljon tarvinnut sairaalassa olla. Niin. Suurikin on ollut enemmän. Niin. On, ja sit ne kysy minut jotain, että onko sun paljon lääkkeitä merta. Mitä lääkkeet? Siinähän ne on. Voita joo. Sian ihraa. Voita ihraa ja ruisleipää. Oi niin vai. Joku maa olisi. Onks kuka sit sanoi, että ne ei laske tänään? Ei laske tänään. Ei ne oo sanonut, että ne laske.